Hei, mun nimi on Datsuk ja mä oon riippuvainen kengistä. Noniin, elikkä mä oon siis Datsuk, suomalainen sneakerhead, ja mä ajattelin perustaa tämmösen sneaker-vlogin tänne Suomeen. Tavoitteena olisi vähän niinku kasvattaa sneaker-skeneä täällä Suomessa ja tuoda sitä enemmän niinku jokapäiväiseen käyttöön kaikille ihmisille. Enemmän musta, niin mä oon ollut siis sneaker-keräilijä koko mun elämän. Tykännyt niistä aina, se on tullut mun faijolta, sekin on tykännyt niistä koko elämänsä. Ja nyt varsinkin viime vuosien aikana sitä on tullut niinku isommin esille mun elämästä, että mä oon alkanut kerää ja niinku enemmän kenkiä ihan niinku niiden arvon takia ostaa niitä. Mutta ei enempää musta, nyt mennään itse kenkiin, eli mä esittelen teille nyt kengät, mun lempikengät mun kokoelmasta. Ja ihan ekaksi aloitetaan viime aikoina paljon puhutusta Ultra Boostista. Itelle lempparit on nää Ultra Boost Gold Medalit. Mä näin nää Stokkalana, mun mielestä tosi magia, mä tykkäsin näistä pitkään silloin kun se koko Olympic Pack tuli esille. Tässä miksi mä tykkään varsinkin on, kun tää cage on nahkainen, mun mielestä se sopii tosi hyvin. Muutenkin Ultra Boost on tosi hyvä kenkä, se sopii, sillä on helppo yhdistää vaatteiden kanssa, sopii kaiken kanssa. Varsinkin tummat ja noin valkoiset on todella hyviä. Itellä nää on ollut eniten käytössä, mutta mulla on myös muita Ultra Boost malleja. Sitten seuraava. Ehkä itelle silleen vois sanoa rakkaimmat kengät on nää ihan perus tällaiset Adidaksen laminastoiset skeittikengät. Mä ostin nää joskus pari vuotta sitten, no ei ihan pari vuotta sitten, mutta about 1,5 vuotta sitten ja pidin näitä käyttämättömänä tosi pitkään. Ja aikan kerran mä korkkasin nää sitten mun ylioppilasjuhlissa. Eli kun musta tuli ylioppilas, niin nää oli mulla jalassa ja sen takia näillä on iso tunnearvo mulle. Joillekin kuulostaa ehkä oudolta käyttää tällaisissa juhlallisissa tilaisuuksissa Adidaksen sneakereitä, mutta mulle se on jotenkin itsestäänselvää. Mä oon viimeiset pari vuotta tehnyt sillä ja mä edes muistin milloin mulla on viimeksi ollut puvonkengät jalassa. Sitten tää on Hypebeasti, elikkä Yeezy 750 Choco. Nää oli mun ensimmäiset Yeezyt, jotka mä omistin. Mä ostin nää Lontoosta Yeezy Talk Worldwiden kautta. Ja näissä kävi hauska juttu, kun mun frendi oli silloin Lontoossa, niin sen sijaan, että mä olisin maksanut postit, niin mun frendi otti nää mulle. Mut sillä oli vaan käsimatkatavarat messissä. Niin, koska Yeezy 750 boksi on tosi iso, ne ei antanut se ottaa sitä boksia mukaan sille lennolle. Sillä oli muutenkin jo iso käsimatkatavara. Joten se päätti, että se heittää boksin menee, ottaa vaan kengät messiin. Ja niin se teki, mutta se ilmoitti tän mulle vasta, kun se oli Suomessa, että se teki näin. Jos olisi kertonut mulle saman tien, niin mä olisin tietenkin maksanut, että se käsimatkatavarat pääsee sinne ruumaan. Mä olisin maksanut se ekstra, että mä saan sen boksin mukaan, mutta ei voi mitään. Kengät on kuitenkin tärkeimpiä ja näitä on käytetty. Nykyään vähän vähemmän, varsinkin kun kesä tulee. Vaikea käyttää korkeavertaisia nahkakenkiä, niin tulee aika raskaat ja jalat hikoo. Sitten toiset kengät. Nämä mulla on ollut siitä asti kun ne tuli. Elikkä Pharrell Williamsin Human Race kengät, musta väri, mulla on myös punainen väri itselläni. Sen verran vähän omaa historiaa näiden kenkien kanssa. Elikkä aluksi mä en tykännyt, kun tuli se keltainen väri pelkästään. Mä en tykännyt siitä yhtään. Sitten mä olin Losissa, menin Flight Clubiin kattoo. Siellä oli hyllyllä ne keltaiset. Mä näin ne livenä, pääsin vähän koskettelemaan, jopa kokeilin niitä jalkaa. Oli todella makeet mun mielestä keltainen ja musta sopii tosi hyvin yhteen. Sen takia mä oon tähänkin vaihtanut ne mustat nauhat pois, kun mä tykkään tästä keltaisesta väristä. Mut silloin mulla ei ollut varaa niihin, koska ne maksaa silloin 8 hunttia siellä Flight Clubissa ja lukiolaispojalla ei ollut varaa näihin. Mutta kun mä sain tietää, että nää tulee Suomeen, niin otin heti kaverin messiin, mentiin jonottaa, mä sain mustan ja punaisen värin itselleni. Mistä mä olin todella iloinen, vaikka nää on vähän, näissä oli retail vähän kallis, mutta ei voi mitään. Sitten EQT 91/16. Tää on tästä, kun 91 julkaistiin niitä EQT-kenkiä, niin siitä vähän tämmönen modernimpi versio tehty. Ja tässä se nyt on tällaisessa harmaassa colorwaveissa. Tää muistuttaa vähän näistä, tää Prime Knitti tässä, tai ei Prime Knitti, mutta tää kangas tässä muistuttaa vähän samanlaista kuin mitä käytetään Ultra Boost 3.0. Jotkut ei tykkää, jotkut tykkää. Mä tykkäsin. Ja tän parin mä sain vielä, että me oltiin Adidaksen kanssa yhdessä tapaamisessa aikoinaan, niin ne antoi nää meitsille ilmaiseksi, mikä on todella siistiä. Sen takia näissä on myös tosi iso tunnearvo näissä kenkissä. Mä tykkään näistä muutenkin. Mielestäni EQT-kengät näyttää tosi hyviltä ja sen takia nää sopii myös jokapäiväiseen käyttöön meitsille. Sitten vähän lisää Hypebeastia. Mun toiset Yeezyt enempää ei olekaan. Tästä uudesta V2-mallista ensimmäinen Colorwave Beluga. En itse saanut silloin Beamillistä kopattua tai mistään muualtakaan, mutta mä sain nää hyvää hintaa silti. Tori.fi kautta, sieltä saattaa yllättävän hyvin löytää halvellakin kenkiä. Ei enempää siitä, vaan
Todella hyvä kenkä, tosi mukava. Tää tukee ihan hyvin, yllättävän hyvin jalkaa tällaisessa Prime Criticissa. Tässä on paljon boostia, se menee koko jalan mitään. Se on tosi pehmeä kävellä ja muutenkin. Mun mielestä tää, vaikka tää on, jotkut sanoo, että vähän erikoinen, tää väri tässä, tämmönen harmahtava, on tosi outo. Ja tää oranssi, niin jengi sanoo, että ei pysty käyttämään hyvin vaatteiden kanssa. Esimerkiksi jos sulla on mustat housut, tummat vaatteet muuten, nää sopii tosi hyvin. Esimerkiksi, ja sit jos sulla on muitakin, esimerkiksi oranssi huppari tai joku hullu tyylihuppari, sopii tosi hyvin niiden kanssa, tätä pystyy yhdistämään mun mielestä tosi hyvin. Mutta vaikka noita on kehitetty tosi paljon niiden mukavuuden perusteella, mun mielestä silti EQT Support 93/17, tää Boost-malli, tää on mun mielestä ihan älyttömän mukava. Siis mun tekis mieli käyttää näitä joka päivä. Suomessa ei vaan vitti valkoisia kenkiä käyttää niin usein. Mun mielestä tää on todella mukava kenkä. Siis helposti mukavin kenkä, mitä mulla on jalas. Tässä on, mitä sitä sanottu, joku kilo boostia pohjassa. Tekee se tosi pehmein kävellä. Muutenkin tää muistuttaa sellaista Prime Knit mallia tai Prime Knit kangasta tässä. Tosi mukava, joustava. Ehkä vähän paksumpi kuin normaali, sen takia sun mielestä vielä parempi, lisää vähän sellaista tukevuuden tunnetta siihen. Mä en sit mustasta väristä tykännyt niin paljon, kun se tuli, sen takia mä en ostanut niitä, mutta sit kun tää valkoinen tuli, mä tiesin, että mun on pakko saada nää ja mä menin heti ostamaan nää. Ei muuta, tässä on mun lempikengät. On paljon muitakin kenkiä, GR-kamaa mä käytän paljon, niitä saa halvalla, varsinkin vähän julkaisun jälkeen. Kannattaa katsoa stiilejä ja olisi tosi mielenkiintoista tietää, mitkä teidän lempikengät on, mitä te keräilette eniten. Mulla tässä näkyy tietenkin, mä keräilen tosi Adidas-painotteisesti mun kenkiä. Tietenkin tulevilla videoilla mä haluan tuoda myös muita merkkejä tosi paljon isosti esille, mutta Adidas-painotteisesti mulla tähän mennessä mennyt tää keräily. Kommentoikaa alle teidän lempikengät, musta olisi tosi kiva tietää se. Halo?